vahvasti kantaa sen arvon kautta. Siinä valitaan vahvuutta, jolla pelataan ja joka tekee rahoja suhteen, mutta pelataan pelataan ja se vaikuttaa sitten siihen peliin. Se myös muokkaa vahvasti sitä ajatusta. Se on
avaisitte sieltä, kelaisitte ja antaisitte vähän arvioista, mitä mieltä olette. Mikä niminen se peli oli, minkälaiset käyttöpalvelut se toimiva, minkä ikäisyydessä se pelaisitte? Nämä on nyt Agora Game Labin tämmöisiä keräämiä, että siellä on niin kaikkea, mitä heille on tullut haaviin. Ja me kerätään näitä koko ajan ja me otetaan vinkkejä vastaan. Me itse polutaan, kuulutetaan ja selataan eri sivuja ja etsiä eri aiheita lueisiin lisää käteen. Mutta kriteeri on se, että me yritetään löytää ilmaista materiaalia ja mielellään sen verran kevyellä, että se toimii ja sitten me on vielä tästä eteenpäin niin, että sekä virtuaalimaailmoihin että näihin kokonaispeleihin. Opettajat ottaa näitä käytöön ja tekee niihin niin kuin tuntisuunnitelma, koska eihän pelkkä peli vielä ole. Se tarvii myös sitä avaamista, ehkä etukäteen virityksen paikka, missä kohtaa käyttää sitten tätä peliä. Taikka sen jälkipuinnin ja sen koonnin ja arvioinnin, että miten se on, niin kuin, mitä se on tuonut ja onko siinä oppimisessa. Tämmöisiä kokonaisuuksia, 4-6 tunnin kokonaisuuksia. Me kerättäisiin opettajilta suunnitelma siitä toteutuksesta ja kommentit oman luokan kanssa toteutetusta. Ja me maksetaan niistä myös palkkio. Meillä on se 150 euroa palkkio tämmöisistä, eli noin 10 ylityötuntiresurssia, mitä voidaan sitten maksaa näistä. Ja nimenomaan hankekunnan opettajille, eli palkassa on niin yksi. Me yritettäisiin mahdollisimman paljon saada tämmöisiä ihan niin lähelle käytäntöä vieviä suunnitelmia, joita me voidaan julkaista, että seuraava opettaja voi olla se, mikä oli tarkoitus. Ne tulee tänne sivuille. Vähän samaan tyyliin kuin nämä oppimispelit tässä. Ja me laitetaan sitten sinne tuntikortteja omat perät. Tänne mä voin ottaa täältä nämä Ottakaa joku, kuitenkin joku peli, jota pelaatte. Miljoonia. Ehkä alla näkyy, on miljoonia näissä.